say, hey, we have people saying that you and Denise, who you called Moi! Mä oon tässä näin ollut vähän kiireinen. Viime viikko oli tosi kiireinen. Mä en ehtinyt koton pahemmin olla ehkä joku pari tuntia päivässä sitten nukkumaan tyyliin. Mä väsyhtynyt ollut koton. Sitten mä tulin kipeäksi. Olin tossa kipeänä. Eilen oli eka kuumeeton päivä, mutta en mä nyt vieläkään ihan kunnossa. Mä tein synttärikortit. Mulla on kavereitten synttärit. Huomenna menen sinne ja piti jotain kehitellä. Mä tykkään itse mieluummin tehdä kortit kun ostaa. Kerran kun tolleen maalaa ja piirtää, niin musta on kiva saada itse tehtyä. Mä ainakin tykkään kun saa itse tehtyä. Siellä on ollut tosissaan kiiret ja oli omat synttärit tässä noin ja täytti 30, niin pidin sukulaisjuhlat osalle sukulaisille läheisimmille tossa ja kavereille jossain kohtaa vähän myöhemmin. Pidetään niiden kanssa ihan rento ilta, tehdään ruokaa ja katsotaan leffaa, joku tämmönen. Mä en jotenkin ihan väsynyt vieläkin. Kahvia kyllä juonut jo ja sitten vitamiiniporet ja tämmöstä, mutta huomaa, että edelleen toi flunssa vaivaa. Ei vaan oikein herää tähän päivään. Nyt on tosissaan torstai. Viime viikon video jäi nyt tekemättä, kun oli toi kiirus, en mä ehtinyt. Mä kyllä kuvasin pienen keskustelupätkän, mutta mä en kyllä postaa sitä. Kertoisin siinä ihan vaan, miten mulla on mennyt, mutta tosissaan mennyt väsyneesti. On ollut kiire ja kipeät. Ei sen kummempaa. Joo, varmaan hetken on ja tässä kello on nyt 12.
vähän yli. On hetken sit mun on tehnyt mieli tehdä semmosia talopiirustuksia pahakynillä. Voi olla, että mä tänään teen semmoista vielä. Täytyy katsoa joku hyvä inspo-kuva siihen hommaan. Mä oon tallentanut niitä tonne kännykkään kyllä. Selailen sieltä jonkun. Huomenta. Tuli vähän huonosti nukuttua. Jotenkin ihan väsynyt. Ja edelleen vaivaa tää flunssa, niin sekin väsyttää tietty. Tein just aamupalaa tässä näin. Ja sit rupean jatkaa mun tätä eilistä piirustusta tässä samalla kun syön. Ja mitäs kavereitten synttärikortit kirjoittaa. Ja sitten mä tiedän, pitäisi ehkä vähän siivota. Tietysti laittaa itseäsi kuntoon ennen kuin lähdetään synttäreen. Nyt mä rauhassa syön ja piirtelen hetken aikaa. Laittaa noin tuommoista uutta varista maitovahvia. Hankkisin tuommoista noin vaniljamakuista. Se oli ihan hyvä. Oatly vai minkä mahtoi olla. Se on nyt testissä tässä ollut toista päivää tänään. Mä teen ehkä tommoset niinku makusiiravit, mitä kahviin tulee. Mä tykkään niistä ehkä vähän enemmän, mut ei toikaan huono oo. Mä rupean syömään ja piirtää.
nytten. Tästä on kiva. Mä en tiedä miten mä tässä saan hyvän kuvan vaan kun täällä on aika synkkää ja no niin kuin huomaan, mulla on toi valo tuossa päällä. Mutta siis taas heijastaa vähän vahakyniin. Täytyy katsoa, miten mä siitä saan hyvän kuvan. Tässä mun täytyy ottaa, jos olisi joku hyvä päivä tai joku päivä. Tänään siellä tulee vettä. Mä ajattelin, että mä nyt meikkaisin ja laittaisin itteni vähän kuntoon. Mulla olisi ihan hyviä aikaa vielä, ettei mun tarvitse todellakaan mihinkään vielä lähteä, mutta sitten ei tarvis, kun pakkaa kaiken kassin sun muut valmiiksi, niin ottaa kaikki tavarat vaan ja lähteä sit kun täytyy. Kahvaa väsyttää. Jotenkin niinku valvos niin paljon. Just kun on vieläkin vähän räkäinen tuon flunssan jäljiltä, niin se valvotti mua, että mä en sit saanut nukuttua oikein kunnolla. Äänikin vähän vielä tämmönen outo, että ei oo ihan tullut takas ääni vielä. Mut joo, mä varmaan putsaan tän pöydän tästä näin vähän sen ja rupean meikkaamaan ja varmaan laitan vähän hiuksia kans. Moi! Ääni vähän mennyt. Eilen ihan hauska ilta ja näin, mut nyt kun toi flunssa on ollut, niin heräsin tänään aika huono olo. Niin aika pitkään makasin tossa sängyssä ihan vaan kurkku kipeä ja tosi kipeä olo. Kuumet ei kyllä onneksi oo, mut täytyy katsoa, huomenna on se isänpäivä. Se varmaan jää kyllä välistä, jos on tämmönen olo. Nyt mä makoilen sohvalla tän päivän ja varmaan jatkan villasukkaan tekoa ja koitan vaan vähän rentoutua. Koitan ladata ja muokata tän videon tästä nää varmaan. Katso. Joo. Tavataan taas ensi viikolla. Toivottavasti terveenä ja vähän enemmän energisempänä. Moikka!